Levallinen ja siellä on! Laulun aika! 7.31. Kun tästä sitten Sundinille paikka tulee Sundin maalin kulmalle ja... Oi herranen aika, miten helposti ja jälleen on kova tilanne ja maali. Kyllä nyt täytyy sanoa, että viideksi. Ja kiekko tulee viivalle, se tulee Sundinille ja tämän ohjaus. Ja arvatkaapas, lipuuko kiekko maaliin. Käsittämätön on tapahtunut. Ruotsi on siirtynyt, sitten vaan antaa mennä. Sellainen, ai mikä laukaus sai! Ja kova tilanne. Ja uusi paikka tulee ja sinne menee! Strömin kimppuissa Suomen ylivoima pyörii mahtavasti. Ai! Kiekko, sieltä spurttaa väliin toiselta puolelta.